Noniin. Moro. Joo, sori, kun tää kuluu melua ja tälleensä. Mä pelasin tätä vähän eteenpäin, koska mun kännykkä päätti heittää niin semmoista settiä, että hän ei enää nauhoita. Sitten mä olin just tulossa kaivokseen, niin sitten kännykkä heittää nauhoituksen pois päältä. Mä oon silleen, mitä tapahtuu? Sitten mä katson, siis mä kuvaan kännykällä. Mä en jaksa alkaa kameraa säätää. Se kamera on vielä vaikeampi. Mä saan paljon nopeammin kato heitettyä YouTubeen, kun mä kuvaan kännykällä tän. Mistä mä voin tänään vielä saada toisenkin videon. Joo. Että sori, että tää kuvanlaatu voi olla vähän huono. Mä otan tämmösen yhden asetuksen mulle tehdään. Olisiko se nyt parempi? Minä en kuulu tänne! Jumalauta! Sori. Mun kännykän viestiääni. Perseestä. Mä lupaan, että tää ei tule toistumaan seuraavassa videossa ainakaan. Nyt on kyllä jotain luola-ääniä, pakko mennä kohtaan. Mä tarviin vähän rautaa, koska mulla on sellainen rautasarmurit. Siis on tuolla päin. Nyt tuli vesiluotin soiteen. TNT-nipästä tarvii. Sieltä voi löytyä timanttia. Nyt oikeesti. Hei. Mitään muuta. Tää pieni alue. Joo, en jaksa kyllä lähteä enempää tätä tutkia, että tehdään vaan perus pieni noin. Mä muuten voin kuvata ehkä teille skeitti 3 tänään vielä, jos mä jaksan. Kerkäämistä se ei oo kiksu. Kyllä mä tänään kerkään. Mä en oo niin kauhean kiireinen. Jotkut muut. Tässä jos mulla kohan soihtu, kun saan sinne. Tähän näin. Sitten mä käytän hopille. Sitten no, ne alkaa huolella, kun kyllä mä teen niitä soihtuja sitten. Kyllä te täällä näette sen verran. Tavakaa vaan, kun mä löydän hiitä. No joo. Hiiltä ei sit tarvitse. Tällainen kyllä laavan sukulaisia. No niin. Yes. Aina tää video ei ehkä tuu tänään julki. Koska mä en tee ehkä nyt tätä, niin sitten
kun mä sanoin, että mä voin ehkä tehdä sitä skeittiä tänään, niin mä en voi saada tehtyä sitä milloinkaan muulloin. Et se on sitten yksi ainoa skeitti. Jos on. Että joo. Sitten on mun pikkusisko ja pikkuveli oikeesti joskus niin ärsyttäviä, kun ne vaan huutaa tuolla. Mä oon silleen, mä kuvaan videon. No ettei se mitään kuvaa. No sitten mä oon silleen, no en tällä hetkellä, kun te ärriiset täällä. Joo, mä huomasin kyllä ne siinä ne oreet, mutta mä katson, onko täällä kus polttanee. Sitten oikeesti kuuluu niin paljon zombia, että no niin, diamondia. Tehdään sitä nyt. Eihän siihen mennyt kuin toisessa jaksossa jo heti. Eka timantit, jollu. Jollu. Siis niin jollu. No niin, nyt jättää yhden sinne. Mulla on 3 timua. Onks nää mun ainakin on sitten numerot? Nyt yritetään mennä takaisin. Siinä onkin jo